No niin, Vantaa Daxin passari Akseli Lankinen, onnittelut upeasta voitosta. Kiitos, kiitos. 3-0 Tigeritä vastaan, toinen voitto tälle kaudelle. Mikä tänään teki teistä noinkin vahvan? No en tiedä, onnistuttiin sillä aika tasaisesti tänään, että pidettiin niinku virheet vähissä ja sitä kautta saatiin semmoinen oma pelirytmi hyvin siinä heti ottelun alusta ja sitä kautta varmaan tuli tämä voitto tänään. Tosiaan teillä on voitto nyt myöskin Ettasta ja nyt heti putkeen toinen voitto, niin minkälaisia vivahteita, mikä on ollut nyt sitten erilaista näissä kahdessa voittopelissä? Oulu sanoi, että saatiin torjuntaa vähän stabiloitua, että pikkasen paremmin niin kuin paikallaan pysymään ja sitten saatiin puolustuksia enemmän. Niin mä luulen, että se sama, että me saadaan toi oma puolustuspeli ja semmoinen breakpoint-pelaaminen niin kuin paremmalle tasolle. Niin, ja sitten siinä samalla paranee totta kai sideoutti, kun saadaan itseluottamusta ja semmoinen pelifiilis nousee. Niin se oli varmaan se avaintekijä, mitä kautta niin kuin saatiin tänäänkin voitto. Tulit takaisin pääkaupunkiseudulle tuolta Lekavolleista ja Kuopiosta. Minkälainen tuo paluu on Vantaan Daxiin ollut? No ihan mukava, että totta kai kiva perhe on lähellä siellä ja iso kaupunki vähän katsomaan, että mullekin aika uutta asuu ihan Helsingin keskustassa ja se on aika uusi juttu niin kuin itselle, että ihan mukava paluu ollut kyllä. Ja joukkueenkin pelaaminen toimii tällä hetkellä todella hyvin. Diego Diego Masielin kanssa todella hyvin tänään. No joo, ihan että hyvässä kunnossa ja osaa korjata hyvin vähän sinne tänne meneviä passeja aina välillä ja mukavasti menee kyllä ja puhuu hyvää englantia, niin ei ole mitään kielimuriongelmia hänen kanssaan, hyvin pystyy puhumaan noista asioista, niin se on kyllä ihan hyvin toimi. Tänään kaikki muu oli plussaa paitsi Atte Kyrölän loukkaantuminen, mutta häntä kuitenkin paikkasi hyvin sitten Leon Jack. No joo, pelasi tänään hyvän pelin, tuli hyvin sisään, vaikea paikka kuitenkin pitkältä eräältä tulla peliin, mutta tuli kyllä hyvin heti pari pinnaa sajalle, niin lähti hyvin käyntiin ja pelasi hyvin kyllä tuo kolmen erä. Ja oma tekeminen tänään huippuluokkaa, miten analysoit sen? No en mä tiedä, että ihan peruspeliä se oli, että ei mitään. Ei ihmeempi, että pelataan omilla vahvuuksilla ja sillä mennään. Ja Ankat jatkaa hyvää menoa, 3-0 voiton kanssa on varmasti mukava lähteä pääkaupunkiseudulle. No kyllä. Ei muuta kuin hyvää jatkoa. Kiitos paljon.